sitten juot, kun syöt samalla? No niin, siitä. Ei kun sinäkin syöt. Ei kun mä... Kuvaat mut sitten, kun mä maistan. Okei, katsotaan. Jos mä oon hengissä sit tehdään. No. Dippaa nyt toisen kerran sitten. Ei oo hyvää. No tarkoitus on. Ei kai. Älä nyt laita käsiä eteen siinä. Vittu. Joo. Älä oksennu ainakaan. No. Ei vittu. Se on toinen muki vielä maitoa sitten. Se on suht. Sä voit käyttää senkin ja ainakin rupee näyttämään vähän siltä. Eikä se noin tulista ollut. Ei vittu. Täällä loppuu maito keskeltä. Veikkaa se ainakin. Oh. Onko ne lomat lehmät täältä, mistä ne sais lypsettyä lisää maitoa? Purskuttele sit maitoa suussa. Ei auta vittu. Varmasti on aika hyvää. Jätkä on vetänyt kohta litran maitoa vittu. Oi vittu. Ai saatana. Sori, mä en pysty olemaan nauramatta. Ai. Vittu mä kostan täällä. Oikein vittu. Saadaanko me mukaan tää, niin voi laittaa huomen pizzan päälle. Vittu. Sun vuoro. Sähän joit kaikki maidotkin. Joo, tilataan vuoro. Ai vittu. No, onks se tulista? Oh. Vähän tapaskoa tulisempaa. Vittu sä.
Ei. En mä tiennytkään, että on näin hauskaa. Ei vittu. Älä kuole siihen. Kaljaa sä olit tilannut meille, kiitos. Ota itse tuot kaljaa tosta. Oot sä hieronnut jo silmiiskin sitä? Ei kun vittu kun silmät vuotaa ku Esterin persus saatan. Mä pysty jos vittu sanoo Ota kaljaa. En mä pysty. Ota nyt vähän kaljaa, niin se helpottaa. Ei auta. Tulee kylmää suuhun. Älä yllytä enää ikinä mua mihinkään. Vittu riittää. Ei vittu. Ei tää niinku helpota millään, saatana. Siinä kestää jonkun aikaa, se nousee koko ajan jonkun aikaa ja laskee sitten Ei vasta. joku vittu 5 tuntia saa. Ei, mä oon kuvannutkaan vasta 6 minuuttia. Ei enää auta, mut laitetaan nyt. Ville vs Nakamoric. YouTubeen. Vittu mikä jätkä saatana. No niin, sun vuoro saatana. Helpottaako jo? Sä teet ton takaa.